UFO-porno! Jonkun duunipaikalla! UFO-porno! Jonkun duunipaikalla! Hyvät naiset ja herrat, television katselijat, seuraavaksi vuorossa UFO-porno! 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 Hyvät naiset ja herrat, haluamme esitellä teille muutaman henkilön, nimittäin Ja tehtävä on UFO-porno! UFO-porno! Merimakkara! Ja hyvät naiset ja herrat, television katselijat, tällä kertaa saamme seurata UFO-porno! Jonkun kotona! UFO-porno! Jonkun kotona! UFO-porno! Jonkun kotona!